Moi moi kaikille, ja se on Snowgirl täällä. Ja viimeksi RIP-yöunet oli aika suosittu, ja tuli kommentteja, että haluan lisää. Joten tässä sitä ollaan toisen RIP-yöunien parissa. Ja tällä kertaa mä aion tehdä tähän oman kirjoittamani tämmösen One Play One Life-pelin, minkä mä oon itse siis keksinyt tämän tarinan. Ja olisi tosi kiva kuunnella kommentteja siitä, että tykkäsittekö te tästä tarinasta. Ja jatkaisinko mä tämän omien tarinoiden kirjoittamista ja teille lukemista. Eli kommenttia nyt vaan kehiin. Mutta ilman turhia alkulöpinöitä, mennään vaan itse asiaan. Oletko joskus miettinyt, mikä on niin sanottu salainen peli? Tai oletko koskaan kenties siis kuullut siitä? Minä olen ottanut sitä selvää. Nimeni on Jack, Jack Games, erittäin osuva nimi, ja olen tietokonehakkeri. Olen noin 19-vuotias ja opiskelen yliopistossa, Helsingin yliopistossa. Yliopistossa kiertää huu, että peli, jonka nimi on One Play, One Life, on kuulemaan miniklipin, joka on siis pelisivusto salainen peli, joka julkaistiin vuonna 1999 marraskuun 30. päivä, mutta kukaan ei kuulemma koskaan pelannut sitä loppuun. Ja kerrotaan, että ne, jotka ovat pelanneet pelin loppuun, ovat seonneet. En ole kovin herkkäuskoinen, ja en yleensä usko tällaisiin huhuihin. Huhuton on aina huhuja, mutta olin utelias ja päätin, että jos saisin pelin osoitteen, niin voisinhan minä sitä kokeilla. Mutta kukaan ei tiennyt pelin osoitetta, ja päättelin, että koko peliä ei ole olemassakaan. Lopulta olin niin unohtanut koko jutun, kunnes kahden viikon päästä sain sähköpostiviestin miniklipiltä. Kyllä, sain. Sain miniklipiltä viestin. Siinä luki näin. Olet turhan utelias, ja nyt varoituksen sana. Ken siihen peliin kajoaa, se kohta pimeyteen vajoaa. Ja mielesi sun tuhoaa. Älä enää etsi sitä peliä, tai sinun käy köpelösti. Allekirjoitus. Miniklip. Mitä helvettiä, ajattelin. Sillä nyt kiinnostuin todella. Aloin etsiä peliä yhä pahemmin ja ahneemmin. Ja lopulta löysin jotain. Sain selville, että yksi vanha yliopiston opiskelija, Mark McFarm, oli nyt mielisairaalassa, mutta hän oli pelannut pelin loppuun. Päätin vähän tehdä tutkimuksia, ja niin murtauduin mielisairaalan tiedostoihin, älkää kysykö edes miten, ja löysin hänen papereinsa, ja niissä luki jotain outoa. Niissä luki, että peli on pelattu ja tie pystyy nostettu. Minun oli pakko päästä tapaamaan häntä, aivan pakko. Niinpä sovin tapaamisen mielisairaalaan johtajan kanssa, teeskennellen, että olin joku hänen sukulaisensa. Tapaaminen järjestyikin, ihme kyllä, perjantai 13. päivä kello 13.13. joka on aika erikoinen päivä ja erikoinen aika. Kun saavuin mielisairaalaan, minut ohjattiin suureen metallilla päällystettyyn huoneeseen. Huoneessa ei ollut ikkunoita ja vain yksi ovi vasemmassa seinässä. Outoa. Hänet, Mark, tuotiin sisälle. Ja aluksi pelästyin vähän hänen ulkonäköön. Hän oli vanhan näköinen ja hänen kasvoissaan oli sänki ja arpia paljon. Mutta se ei ollut se pahin juttu. Pahin juttu oli, ettei hänellä ollut toista silmää. Sen tilalla oli tyhjä kuoppa. Hänen toinen silmänsä oli täysin vihreä, mikä oli hyvin pelottavaa. Hän istui pyörätulissa pakkopaidassa. Hänen huulensa liikkuvat, mutta puhetta ei kuulunut. Hänet tuotiin huoneeseen ja vartija sinisessä uniformussa on asettu hänen vieränsä. Kävelin hänen luokseen, tervehdin häntä ja esittelin itseni mukaan hänelle kadolleen sukulaispojalleen. Hän ei vastannut mitään, tuotti vain eteenpäin ja mumisi. Välillämme oli hetken hiljaisuus, ellei hänen muminaan saanut lasketa. Ja lopulta hän sanoi, sinä et tunne minua, mutta minä tunnen sinut ja usko, se peli on aivan karmea. Se on, siis peli on sinulle tuttu, kysyin. One place, one life, eikö vain? Pelin nimin mainitseminen aiheutti hänen oudon reaktion. Hän alkoi nauraa. Hän nauroi, nauroi ja nauroi. Mutta kun hän lopetti, hän lausui, sun pelisi on pelattu ja tiesi pystyy nostettu. Hölmistynyt lopullisesti ja kysyin, oletko todella pelannut sitä peliä? Mistä voin löytää sen? Hän alkoi taas nauramaan ja sanoi, sinä et halua pelata sitä. Miksi hän kysyi ihmeissään? Minä voin valaista asiaa ja kertoa sinne tarinan. Selvä, minä kuuntelen, sanoin ja istuin lattialle. Peli, josta puhut, julkaistiin vuonna 1999, 30. marraskuuta, päivänä 11.
Se julkaistiin miniklipissä. Pelin kehittäjä Paul Murhau sanoi, että peli on erilainen. Mutta hän ei pitänyt kuulemma pelistä, eikä sanonut sen ihmeellisempää pelistä enempää. Muuta hän ei sanonut pelistä. Vain sen, ei muuta. Olin silloin 20-vuotias ja kiinnostuin pelistä niin paljon, että ostin sen netistä tietokoneelleni. Ja päätin kokeilla. Latasin pelin ja no, lataus kesti kauan. En ole ikinä tavannut niin isoa pelitiedostoa. Ja ensimmäinen asia oli se, että se oli ihan normaali miniklipin status, ei ponnahdunutkaan ruutuun, niin kuin kuuluisi, vaan ruutu muuttui vihreäksi. Pelin nimi ilmestyi ruudulle ja sen jälkeen olin suoraan pelivalikossa. Pelivalikossa ei ole mitään muuta kuin start ja end valikko. Valitsin startin ja aloitin pelin. Oli suuressa sinisessä huoneessa ja jossa oli hyvin vähän kalusteita. Vain sänky ja yöpöytä, jossa oli kaksi laatikkoa. Ruutuun ilmestyi teksti, joka sanoi: "You have to find out or you never see him again." Ja yhtäkkiä ruudulle ilmestyi run. En ymmärtänyt mitään, joten kokeilin liikkua nuolinäppäimillä. Mutta mihin minun piti juosta? Niinpä, yksinkertaisesti ramppasin huoneessa ympäri ja yritin löytää tietä ulos. Ove ei ollut missään eikä missään muutakaan, mistä olisin päässyt pois huoneesta. Oli vain seiniä. Tutkin myös sängyn ja yöpöydän. Yöpöydän ensimmäinen laatikko avautui ja siellä oli taskulamppu ja lappu, jossa luki vain "You have beautiful eyes." Tarkistin toisen laatikon ja sieltä löytyi päiväkirja, joka ei avautunut millään, vaikka klikkasin hiirellä monta kertaa. Kohotin olkiani ja jatkoin huoneen tutkimista. Ja sitten huomasin, että ovi oli peitetty sinisellä maalilla, eikä sitä voinut huomata, ellei mennyt todella lähelle oikeanpuolimmasta seinää. Aapasin oven ja löytyi meni taskumaan puolesi pitkin keltaista käyttävää, jossa ei ollut muuta kuin maalauksia. Ja käytävän päässä oli pinkki ovi. Kävelin käytävän ja katselin maalauksia, jotka esittyvät miehiä ja naisia. Vanhoissa vaatteissa olisi kyllä 1800-luvun vaatteita. Jotain kummaa heissä kumminkin oli, koska ihan kaikki olisivat tuijottaneet minua. Kun kävelin taulujen ohi, saavuin sitten pinkille ovelle ja avasin sen. Ja sen takaa paljastui toinen samanlainen käytävä maalauksena, tällä kertaa oranssilla ovella käytävän päässä. Mutta kun kuljin maalaston ohi, ne hymyilivät minulle ja taas vain tuijottivat, silmät seurataan jokaista liikettäni. Pääsin sitten vihdoin oranssilla ovelle ja avasin ne taas. Sama huone, samat maalaukset. Nyt aloin jo kylästä ja päätin mennä takaisin, mutta ovi takana oli kadonnut. Takana oli vain seinä. Joten minulla ei ollut vaihtoehtoa, niin kuljin taas käytävän päästä päähän. Mitä hittoa? Ei ovea, vain umpimainen seivä. Tällä kertaa menin tutkimaan maalauksia tarkemmin. Huomasin, että kaikilla maalauksien henkilöllä oli ilkeä hymy. Heillä kaikilla oli myös vihreät silmät ja jokainen katsoi minua. Silloin lopetin pelin ja sammutin tietokone. En kestänyt sitä katsetta, minkä maalaukset loivat minua. Kävin nukkumaan ja näin unta niistä maalauksista. Hitto soikoon. Olin unessani ja samassa käytävässä, jossa olin pelin alussa, ja ne maalaukset tuijottivat minua taas. Nyt en päässyt karkuun, sillä silmäni ja niitä silmiä ja niitä katsetta. Yhtäkkiä kaikki maalauksenkät sanovat, "You have beautiful eyes, haven't you?" Olin kauhuissani ja toivoin epätoivoisesti heräsin tästä painajaisesta. Heräsin lopultakin. Olin hiestä märkää ja tärisin kauhusta. Nousin ylös ja menin pesemään kasvoni kylmällä vedellä. Oh, tuntuipa se hyvältä. Päätin, etten pelaisi sitä peliä enää ikinä. Niinpä yritin unohtaa koko peliin. Mutta en voinut. Se pyöri vain mielessäni. Minulla oli pakko, tarve, hulluus pelata se peli loppuun. Kun tulin yliopistolta ja saavuin kaupan kautta kotiin, huomasin, että tietokone oli päällä. Miten helvetissä? Se oli käynnissä. Ajattelin silloin, että olin unohtanut sen päälle, ja tai kämppäkaverin oli laittanut sen päälle ja unohtanut sen sitten. Menin tietokoneen luokse ja katsoin näyttöä. Sama käyttöpä, samat mallokset, samat vihreät silmät, mutta tällä kertaa ne eivät enää katsoneet enää pelihahmoa, vaan ne katsovat minuun, suoraan minuun, niillä hirveällä silmillänsä. Ja ruudussa lukui, "You have beautiful eyes, don't you?" Peräännyä tuota ruutua. Sitten kaikki mallokset sanovat ihmisenä, "We want your eyes." Ei, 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 huusin ja vedin tietokoneen virtoisen senestä ja ruutupimen. Huohotin ja lyhtyin lattialle. Olin shokissa. Ei, tätä ei tapahdu oikeasti. Mumisin ja makasin lattialla. Makasin lattialla seuraavaan aamuun asti ja kun lähdin luennolleni, varmistin, että koneella suljettu ja virtohto ei ollut seinässä. Astuin ovesta ulos ja hengitin raikasta talvi-ilmaa. Lähdin kävelemään yliopistolle ja saamuin sinne noin 10 minuuttia ennen luentoni alkua. Käytävillä kaikki tuijottivat minua ja kuiskailivat. Arvelin jo, että olin unohtanut jotain, vai olinko silti väärässä paikassa. Käytävillä törmäsin nuoreen tyttöön, joka oli minun kanssa samalla matikan ryhmässä. Hän tuijotti minua oudosti.
Näin, että hänellä oli vihreät silmät. Tuitin kauhistuneena ja lähdin niin nopeasti kohti omaa luentosalia, niin kuin vain pystyin. Matkan varrella huomasin, kaikilla muillakin, jotka yleensä minua vastaan, oli vihreät silmät. Saavuin luentosaliin ja tervehdin paria minun ystäväni. Mutta hän vastaa nyt minulle. He vain tuuttivat minua. Luento alkoi ja professori Miss Little, erikoinen nimi, käveli saliin ja asettui keskelle salia ja sanoi: "Mark, you have beautiful eyes." Samassa kaikki kääntyivät katsomaan minua ja kaikilla oli vihreät silmät. Se riitti. Ryntäsin ulos luontosalista ja juoksin käytävältä. Kuulin sen saman lauseen: "You have beautiful eyes." Päästöni kotiin, ryntäsin sänkyyn ja aloin itkeä. Huusin: mene pois, pyydän, rukoilen." Sitten nukahdin. Näin taas unta, tällä kertaa silmistä. Silmät seurasivat minua ja näissäni sanoi: "You have beautiful eyes. Please give me your beautiful eyes." Huomasin maassa lusikan ja kuin sumussa otin sen ja työnsin sen oikean silmämunani alle. Pulpautin sen ulos. Ihme kyllä, se ei edes sattunut. Tuntui oudolta, kun silmä roikkui poskellani ja mietin, miten saisin optisen herman katkaistu. Mutta lopulta tein päätöksen ja venin sen ulos. Kalloni sisällä liha repeytyi ja silmäni irtosi. Sekään ei sattunut, vaan oikeastaan tuntui miellyttävältä. Mä ajasin mielihyvän tunteeseen. Heräsin säikähtäen omasta sängystäni ja katselin hetken ympärinä ja tajusin, että se olikin vain unto. Oh, luojan kiitos. Olin todella helpottunut, lähdin iloisella luennolleni. Mutta miksi kaikki vastaan tulee tuottavat minua, kun kävelin yliopistoon? Yliopistossa kaikki juokset karkoi ja lopulta kysyin yhdeltä opettajalta, ei meidän kaikkia vaivasi. Hän vaan tyytti minua kauhuvallasta ja sanoi: "Älä pelkää, Mark. Kaikki hyvin." Sitten hän vei minut tyhjään luokkahuoneeseen ja käski odottaa siellä. Noin 10 minuutin kuluttua kaksi valkotakkisen miestä ryntäsi sisään ja otti minusta kiinni. Ja olin kauhoissani. Mitä nyt? Huusin ja peräännyin kohti seinää. Valkopukin miehet tarttuivat minun ja rahasivat minun autoon. Sitten minut tuotiin tänne. Huusin kurkku suorana ja vaanin selitystä. Lopulta minut laitettiin pakkopaita ja minusta tuotiin peili. Se, mitä näin, ei ollut kivan näköistä. Nyt vasta aloin miettiä ja käsittää. Oikealla puolella päätäni, missä silmä olisi kuntolla, oli pelkkä kuoppa. Tähän Mark lopetti tarinansa ja katsoi Jackia. Jack istui hiljaa lattialla ja lopulta hän kysyi: Miksi sitten olet pyörätuolissa? Silloin vartija vastasi: se on turvallisuusta. Hän hyökkää muuten kimppuus." Jack hyökkäsi hiljaa sanoi ja katsoi Markkiin. "Mark, tule tänne." Mark tuli. "You have beautiful eyes." Niin Mark sanoi. No niin, ja siinä oli One Play, One Life. Ja nyt syys tulee näitä lyhyempiä kauhutarinoita, eli toivottavasti tykkäätte myös näistäkin. Tyttöystäväni kysyi minulta, miksi hengitän niin raskaasti. Minä vastasin: "Se en ollut minä." "Mitin ainani, miksi kissani itkee aina, kun jätän sen yksin?" Kissani kuoltua heräsin erään yönä siihen, että joku silitti hiuksena ja sanoi: "Kiltti kissa." Hymyilevä mies katseli minua makuuhuoneen ikkunasta. Hämmentävä oli se, että asun 14. kerroksesta. Kun olin pieni, minulle aina sanottiin, että komerossa ei ole mitään pelättävää. Ääni komerossa sanoi jotain kyllä aivan muuta. Siinä oli tämän päivän kauhutarinat. Tämä oli siksi vähän, näitä oli vähän vähemmän, koska toi ensimmäinen tarina oli niin pitkä. Mutta joo, kiitos kun katsoit, toivottavasti tykkäsit ja kommenttia kehiin, mitä tykkäsit tuosta ensimmäisestä omasta kirjoittamistani tarinasta. Se on moro.